Hei, esittelen nyt AlphaCam CAM-ohjelman perusteita. Tämä on osa 1 ja lisää seuraa. Käynnistää ohjelma käynnistä valikon kautta, eli otetaan kaikki ohjelmat. AlphaCam ja 14 versio on meillä käytössä. Käynnistää sieltä AlphaCam. Se ensimmäiseksi tarjoaa niitä kaikkia vaihtoehtoja, mitä siellä on, mutta otetaan sieltä Ultimate puuntyöstö, joka on 5-akselinen puuntyöstöohjelma, kaikki ne herkkuineen, käytetään sitä. Ohjelma käynnistyi ja tämä on tämmöinen Windows-pohjainen ohjelma. Erikoisuutena moneen muuhun ohjelmaan verrattuna on se, että tämä on suomenkielinen ja tämä on sikäli käyttäjäystävällinen, mutta toiminnot on CAM-ohjelmien kaltaisia. Tämä on jännää, että joissakin näissä CAM-ohjelmissa, vaikka ne markkinat on aika pieniä, niin ne on silti suomenkielisiä. Tämä on pudotusvalikkoihin perustuva ripponpohjainen, niin kuin muutkin. Täällä on tiedostohallintovideot, kun valikot avataan, tallennetaan käminä, kädinä, niin edelleen, erilaisia vaihtoehtoja. Muokkaa toimintoja, voidaan peruuttaa, toistaa. Niitä peruutuksia oli muistaakseni 10 tässä perusoletuksena, että voidaan 10 käskyä peruuttaa. Peräjälkeen projektien hallinnan sivu tässä sitten näytötoiminnolla, zoomaukset, niin edelleen. Sitten mennään geometriaan ja tehdään pieni geometria meille tänne otetaan piirretään suora kulmio tuo. Ja täällä kuvaruudun alareunassa näkyy tämmönen syöttöruudut, missä täällä on aina selvällä suomen kielellä, että suora kulmiota piirretään tai ympyrää piirretään, kaarta piirretään, valitse lähtöpiste, tässä tapauksessa ensimmäinen kulma, ja suositeltavaa on silloin, kun lähdetään aina kappaletta tekemään, niin lähdetään 0,0 pisteestä. Eli tässä tapauksessa hyväksytään tuo XA0, YT 0 ja OK. Ja se kysyy toista kulmaa. Tehdään 300 mm pitkä tuonne X suuntaan ja 200 mm leveä tuonne Y suuntaan tai korkea, kuinka vaan. Ja näin se meille teki tuonne tommosen suorakulmion ja lähtisi heti perään tekemään toista. Ja Eskillä saadaan nämä käskyt keskeytettyä. Se piirti meille myöskin tuommoisen nuolen, ja se on niin kuin tämän geometrian suuntanuoli. Ja tällä on toisin kuin esimerkiksi CAD-kuvilla tai SolidWorks muunoilla tai malleilla, niin näillä viivoilla on aina suunta, johon suuntaan tätä luetaan. Eli nämä geometriat ovat ikään kuin rautalankoja, joita pitkin sitten nuo CNC-koneen terät kulkevat ja ohjaavat niiden kulkua. Täältä geometriasta löytyy nyt sitten lisää, voidaan piirtää viivoja. Ne voidaan vapaasti tarttua mihin tahansa tuolta satunnaisesta pisteestä otettiin kiinni ja huomataan täältä, että 10/1000 millin tarkkuudella se paikoitti tuo lähtöpisteemme tuonne ihan satunnaiseen. Eli tällä tavalla niin kuin satunnaisesti antamalla ei koskaan osuta täsmälleen oikeaan pisteeseen, vaan täytyy antaa sille tarkka piste. Jos halutaan tuonne nurkkaan mennä, on käytettävä tartuntatyökaluja, joihin kohta myöhemmin. Ja sitten tai sitten annettava sille tarkat koordinaatit. Mehän me muistetaan ulkoa, eli X oli 300 mm ja Ytä tässä tapauksessa on 0. Ja noin me piirrettiin tonne nurkkaan tarkka viiva. Se kohdistuu tonne nurkkaan, lähtee satunnaisesta pisteestä tuolta ja kohdistuu tonne nurkkaan. Täällä AlphaCamissa ei voi ottaa viivoista kiinni ja siirrellä niitä nykiä niin kuin Soligassa tai tuossa AutoCADissa. Me otetaan niistä kontrollipisteestä kiinni. Tässä ei sellaista mahdollisuutta ole, vaan kaikki tapahtuu numeroita syöttämällä tai sitten siirtämällä sitä kokonaista elementtiä, mutta se elementin toista päätä ei voida, tai ainakaan tässä versiossa, niin vielä siirtää.
Tässä näkymävalikossa niin on tämmöinen 3D-näkymä tai 2D-näkymä, joten 2D-näkymä antaa viivottimen tuohon ja siitä on joskus iloa siitä viivottimesta. Zoomaukset on rullaa pyörittämällä tai rullaa painamalla, niin voidaan paneroida. Ja ne samat temput sitten saadaan näillä nappuloilla täällä aikaiseksi. Näkymiä voidaan tarkastella erilaisista näkymäkulmista. Tuosta saatiin tuommoinen perspektiivinäkymä, hieman toisenlainen perspektiivinäkymä, kolmas erilainen perspektiivinäkymä tuosta eri suunnasta voidaan tarkastella, taikka sitten kääntää suorakulmasti, tarkastellaan kappaletta siitä edestä päältä tai sitten edestä suoraan sivulta. Meidän tason piirretty rautalanka esine tässä eduksi. Sitten täällä on koneistusvalikot, niihin palaamme myöskin myöhemmin. Ja sitten täällä on palataanpa tuonne meidän 2D-näkymään. Ja täällä on näitä erinäköisiä piirustustoimintoja. Täällä voidaan piirtää, ne on ehkä paremmin esillä täällä geometrioissa, joissa täällä on viistämistyökaluja löytyy täältä pyöristystyökaluja, tämän tyyppisiä pikageometrioita löytyy. Sitten yksi, mikä tässä vaiheessa esittelen, niin on tämmöinen rakenneviiva, eli painamalla tosta ja aloitettiin piirtämään rakennegeometrioita ja piirretään nyt taas satunnainen viiva tuonne noin, ja siitä tulikin tämmönen violetin värinen, ja se on rakennegeometria, ja sitä toi koneistus ei lue, mutta sitä voidaan käyttää apuviivana kuvassa, ikään kuin katkoviivaa tai muuta vastaavaa. Samoin täältä geometrioista löytyy sitten erikoisgeometrioita. Täällä on polygonia, ellipsiä, reikäryhmää kehälle. Tällä voidaan esimerkiksi kätevästi tehdä reiityksiä tonne vaikkapa johonkin taustalevyn reunaan, porausreijät tai niin edelleen, että voidaan hyödyntää. No 3D:ssä sitten näihin lisää myöhemmin. Aputyökaluissa on näitä mittauksia ja niin edelleen. Tässä olisi oikeastaan tämmöinen alustava esittely ja lisää sitten seuraavissa videoissa.